lähtee näin tuohon. Eikä oikein voi kenellekään sanoa, että voisiko Kasper tulla yöksi, viittittekö viedä videon. Nee. Joona Petteri kävikin tänään kysymässä.
vikana. Se nousee vaan ja muut hakee paikkoja. Se on niin kuin niin. Kuolaamassa niitä veneitä. Joo. Juoksee, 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 nosto yli. Yes! Se on niin varma. Hei!
Niilo! Ei voi olla totta! Nyt varovasti. Hyvä Vepsu!